No niin, ne otti hommia. Puolta hommia välillä. Koko viikonlopussa tainnut niin paljon vettä, että oli ihan märkä tää parkki, niin ollaan tehty puroja. Sitten laitetaan vähän hiekkaa, että se kuivaa. Enkä laitetaan ekaa kuorma. Tuonne vaan! Jos menee siitä yli. Jääkö jummiin taas? Ei. Ensimmäinen kasetti. No, jees. No niin. Heti 2000-luvun työ. Sampo, Kuokka ja Jussi. Sitten on muuten tehokas. Mulla meni paljon kauemmilla piöt täyteen. Onko lopeen vaan se ei ole urakkamies? Kato mikä mato. Iso käärme. Kato mikä tuossa on. Kato tuu. Mitä on? Kastemato. Ei tuo voi olla kaste. On. Mä lähempää. Elä! Velekoneen Mata lopaa. Tuolla varmaan tulisi ahaveni. Pikkusen muuten tulisi isoja. Kunnon kyrmyniskoja. On se joku käärmeenpoika. On se jäätävä iso kaseetti tuo. No ihan just isot täyt. Eikö kuokka alle? Eikö voi Tappa Kuokka siitä. Kunnon mies kahtoo ja kuuluu. Kunnon mies kahtoo. Onko Sampokin hyvä? Oo. Onko ennenkin tehnyt tämmösiä hommia? Ei, tää ei nyt lähe. Lähtee. Kerro nyt. Äkkiäkö nauhalla? Meillä oli tämmönen samanlainen ongelma tuossa kotiparkilla. Niin. Mä sanoin nytkin, että tää on ihan turhaa. Mä tein siinä semmosen 20 senttiä vahvan pedin soraasta ja tamppasin lätkällä sen. Ja sitten oli viikon päästä sekouttunut sinne savuveen, niin sitä ei enää ollut sitä pediä. Eli ihan turhaa homma periaatteessa. Lätkällä kävi vielä huonosti. Mä perrutin vahinkaan rattarilla sen päälle. Oli vuokralätkä. Jäi siinäkin vähän tappiolla. Ai jaa. Se oli pari konttia sorroja ja yksi lätkä. No niin, se oli tappiollinen Se oli reissu. tappio. Jospa tää olisi vähän jotain järkeä. Mm. Katsotaan. Sä konekuski? Rahtari, vittu tää ei jarruja. Jep, Hyvin lentää hiekka. Kyllä Suomi vastaa Irlanti, niin kyllä Suomi vie tän ottelun. Ihan helposti. Pitäisköhän näitä ottaa näitä näköjään viehkelyksiä, jos otetaan näitä pois. Siihen tulee vaan pressu ja sitten se päki päälle. Oho. Pikkusen on pehmeä. Joo, vittu. Nyt on kengät likas. Morgonella. Kumpi voitti? Missä on väkin reuna? Kumpi voitti? What do you think? That's right. Yeah. What do you think? Where is like start of airbag? Something here. Yeah, the airbag is like the tire there, I think. Okay. Like here. Something like that. So maybe more fun. A little bit more there, yeah? No niin, Sampo. Otetaanko sä väkiin? Lävitäpä se. Tollain vaan aukastaa ja sitten pyöräytetään auki. Onko helppoa ja kivaa? On se ainakin trukki, niin helpottaa aika paljon. Voin mä silti auttaa. No niin. Sampaako painava? Tää on paljon helpompi kasata kuin purkaa. Yeah.
Tää on niinku kahdessa osassa. Tuo on niinku se alaosa, joka tekee sen alastulon muodon ja sitten tuohon päälle tulee tommonen metrin korkunen kerros vielä. Tuo voi vaikka laittaa niinku normialastulon päällekin vielä. Ihan loppu. Kumman kanssa oot mieluummin FMX 1 vai tää? En tiedä. Se meni yllättävän helposti sekin. Se on kyllä helppo kasata. Se on 10 minuuttia. Jep. Mitä ihan kahdestaan ei pystytä, mutta 4. Good? Yeah, more or less. More or less. Have you water? Some more or less. More or less. Come on. My God. Se on hyvä. Joo, hyvä. Vetytauko. Vety. Täällä niin kuuma tällä aavikolla. No niin, näytä miten ne sijoitat. Neikö aerohenkypäällä? Ai niinku aerohenkypäärä. Tuolla. Samanlainen kyllä. Tuo on. Jee. Tää vähänkin riistänyt. Hörpötillä. Tolleen ne sijoitaa yhteen nuo palaset. Saanko nyt mennä kyllä juopon nappiin? Joka mua vähän epäyttää just samaa. Meni jako ihan sekaisin. No eikä mennyt, ihan hyvin meni. Noniin, say hello to YouTube. Hello to YouTube. Say hello. Ei se paljon kiinnosta. Haluaa ajaa Rossilla koko ajan. Kova koira. Pitäisiköhän sitä lähteä kuppilaan? Ei. Ajetaan. Hyppääkö rampista? Eikä mikään kävisi. Hola amigo. Melkein kaatu. Äijä venyttelee ja kohta lähtee temppuun. No helmet, no respect. Minkälainen semmonen koiran kypärä? Semmonen ehkä niillä jollain vapaa-painijalla on semmonen Niin joo. maski, semmonen. Ei. Vois olla aika tyylikäs. Lähti pumppu tulille. Tää niinku tää alaosa on yhdellä pumpulla ja sitten tuo yläosa on 2. Taitaa vasta sitten välkö tää alaosa on täysin. Älä räpläintä sähköjä. Hyvät kosketushäikät tuolla. What's up? I don't know. Mitä? Ai mun? En sano, kun YouTube tietää sen. Tää on kaikista tylsiä ootteluvaihe, kun oottelee tuo nousu. En tiedä. 10 minuuttia, vaikka pukis ajokaman päälle. Tää pitäis Abrahamia turpaa. Elää vielä. Ei kanta kyllä. Let's go, babies. Let's go. Let's go, pussies. Let's go jump, man. Jump today. Nyt laitettiin nuo yläosan pumput päälle, kun alaosa on täynnä. Niin sitten siihen tulee tommonen päällinen. Ja tuohon niin kestää tulla alas pyörälle. Tää on aika vakio. Kunnon pomppulinna. Pikku alakulämmöt pojilla käynnissä. Evani vastaan parra, kumpi vie. Come on, mikä ohitus. Come on, tiikeri! Jätäpä ajaa. Pitäis. Jätä ajaa. Täällä on vaan. Että se Yamaha kiiltää, kun ollaan pesty täällä tuo viikonloppu. Ihmiset täällä minkissä. Sä näen pukitto.
Ne on tuolla teidän auto ees. Ehkä. Is it good? It's good, more or less. What about this one? It's good. All is good. All jumps without crash is good. Scary movie. Yeah. Scary movie today. Helicopter. Juhana hyppäsi tuosta rampista, en tiedä mitä kävi, mutta tohon noin. Melkein tohon ramppiin. Oli niinkö oikeesti tosi lähellä, että olisi osunut tohon ramppiin. Ja niinkö se oli joku oikeesti joku 17 metriä pitkä hyppy. Tuli johonkin tohon kohtaan, ihan tohon rampin viereen. Hyviksi, että säikähi. Sitten itellä lähti pikku linkku. Niin, meikän linkku tuli näitä viivoja pitkin. Ja tuosta airbagista ulos ja tonne seinään. On ollut kyllä tapahtuma. En tiedä pitäisikö käydä kusuella. Johannalla kyllä lähtee vaikka ollut vähän taukoa tää niin. Ja vähän kaikenlaista tekemistä niin. Kaikki ei samalla kun on ajanut 10 päivää putkeen. Miltä tuntuu? Miltä tuntuu? Yeah. Tänään ländi puoli metriä kauempana kuin normaalisti ja en tiedä onko enää, mutta ainakin äsken oli jonkinlainen vastatuuli, niin Sampon kanssa ainakin niin joutuu ajaa niin kovaa kun tohon pääsee. Ihan hyvä niin oppii ajan tuolla lyhyyttä intronia. No niin. Nyt on vähän otettu lämpöjä. Tai mitä Sampo? Joo. Meikasta on otettu lämpöä. On vähän tilanne. Mä koitan tehdä tsunamisen. En tehnyt aina näillä kahvoilla. Niin nyt on opetellut ilman kahvoilla. No niin, hanaa. Onko hyvä? Tämä meni aika läkää. Käpälkäläkä. Hanaa. Oliko Abrama hyvä? Oliko hyvä tsunami? Good. Oli se ihan hyvä. Mitä seuraavana? Vai next? Good, no? Huomenna ei taas lisää. Joo. Vai mitä kauan? Katsotaan huomenna lisää. Moro. Alakulämmöt. Päivä uusi. Itellä ainakin semmonen fiilis, että olisi jäänyt tai tippunut puusta, kun eilen vähän niinku tippuin, niin pitää vähän lämmitellä. Minkälainen fiilis sulla? Ihan hyvä. Onko? Ruoan jälkeinen jumppailu. Meidän tulee oksennus koko ajan. Ai jaa. Tuolla on joku hullu lähtenyt juokseen. 2 kierrosta vielä.
Mehän ajamaan. Ei pystytään venyä. Hyvin venyy mun mielestä jo. Mennäänkö kyynärpäät? Koitapa. Ei millään. Pikku alkulämmötoteet. Miltä maistuu? Paremmalta kuin eilen, ei ollut ainakaan mitään semmosia niinkö vaarallisia tilanteita. Totta. Eli ihan hyvin on mennyt. Kyllä. Kohta jatketta. Vähän tuulee. Pitäisikö kuvata jotakin oikein hieno hiahtuspätkä tähän YouTubeen? Musiikkien kanssa. Ei kannata. Ei se kuitenkaan 82. Ei. It's good. So good. The best stick. More less. Morgan! On mitä? Kyllä, kyllä. Onpa nyt pari temppua tekee videolle. No niin, näytä mistä sut on tehty. Mitähän se Juhana keksi? Siisti vippi pojalla. Bim bim. Tää varmaan laittaa muteille tää video, kun mä lähden pöytään. Aika vaikka hyvä. Oli. Todella hyvä. Gong. Oli se lajivoimistelun reenit tuossa aamupäivästä, se oli paha varmaan. Kyllä se siitä. No niin. Nyt lähtee iso. Lähteekö? Vitsikö? Ei sanonut, että otan videota, niin Ei, silloin lähtee isoimmin päin. jäätävä iso. Miten menee ajot? No ihan hyvin siihen asti. Niin kuin eilen oli hyvät ajot, varmaan muutama pätkä videolla siitä. Joo. Ja tänään ihan ok, mutta tossa lopuksi niin mulla revähti joku vatsalihastyyli. Miksi? Mä tiedän, ehkä liian iso jonkun Supermanin tehdä. Joo. En tiedä. Mutta tämmöstä tää FMX on. Tää ei oo tullut mitään läheltä tilanteita. Ei. Se on hyvä. Kaikki on mennyt ihan ok. Jep. Joskus jotain pientä, mutta Tänään on kyllä ollut hyvä päivä niin silti ajojen puolesta. olisiko tuplakräpiä hyvä lopettaa tähän YouTube-videoon? Ois. Olisi ihan ok. Ei mitään, kiitos kun kahtoit video ja jos kiinnostaa tämmöset hyppyhommat, niin pistäkää vaikka kommentteja jotain. Ja muistakaa tilata kanava tietenkin.